tervetulleeksi Kisakylän lavalle DJ-kaksikko Henna Peltonen sekä Sofia Fia. DJ Show! On se hetki illasta, kun voimme toivottaa tervetulleeksi tanssin jumalattaret. Kaksi kansainvälistä uraa tehnyttä kotimaan puhuttua kasvua on valmiina nousemaan lavalle aitoina heillä itseinään. Toivotetaan tervetulleeksi jokainen yleisöstä ja annetaan lupa nauttia paikan jokainen sydän ja kotimaan viihdetaivalta pari, se TV:stä ja lehdistä tuttu kaksikko, joiden tarkoituksena on vain saada juuri sinut syttymään. Erilaisia Suomen viihdeohjelmia, televisio, radio, keikoilla ympäri maan sekä maailman ja tavalla, joka ei jätä ketään kylmäksi. Taputetaan sisään ja lavalle nyt ilman tähtineet. Annetaan iso käsi yhteen. Tässä he tulevat, kun paikalle saapuu yhdessä maailman tähtien kanssa keikkailla kuva. Dr. Alban, Hathaway, David Hasselhoff ja lista herättää myös meidät täällä tänään. Kaksi naista ja Suomen ykköshitit. Ilman tähtineet. Henna Peltonen ja Sofia Fia. Henna Peltonen ja Sofia Fia, DJ Show.
mahtavaa olla täällä tänään. Ja itse asiassa koko loppuviikko teidän kanssa. Ja ihan mahtavaa. Thank you.
Jänskää, miten käy?